Asti, akrobaattitaituri Hokkanen! Terve. Terve, terve. Että sä oot tämmönen lihava. Juu. No mistäs moi? Ei oo tietoa. No sitä on sukulaiset sanonut, että ei se järkevää ole, että terveys ja hampaat siinä menevät, mutta ei oo vielä mennyt. Sä ilmeisesti urheilet vähän akrobatiaa. No ihan elämäntavasta ja kohta jo harrastuksestakin. Mikäs sä luulet, että tulee olemaan Suomen ennätysyritys? Ei oo tietoa. Tätä ei ilmeisesti kukaan nyt ainakaan TV:ssä tehnyt toistaiseksi. Kyllä. Ja nyt, oot sä valmis? Mm-hmm. Olli Hokkanen, vähän akrobatiaa. Joo, juu. Paikoillenne valmiit. Hep! Mikä meni vikaan? Joo, ei oo tietoa. Ensi viikolla täällä pelataan golfia ja saunotaan. Siihen asti terve!